Talvi on ollut runsasluminen. Ja Kuopiossa kaupungista lumia viiään. Tässä on Kumpussaaren lumenkaatopaikka. Tänne varmaan suurin osa tavarasta. Tää on aika hulppeen näköinen. Olikohan tossa olisi korkeutta? 30 metriä varmaan tästä näin. Helmikuun 6. päivä on rapsakka aurinkoinen pakkaspäivä. Ja noin 15 astetta pakkasta. Lumivuori on nyt kauniisti auringon valaisema. Suorastaan häikäisee. Semmonen keko. Jaa. Eikö se vettä ylös ja ilmeisesti vähän kovettaa sitä, että pystyy tamppaamaan enemmän lunta sinne.